Joensuun kirjastopuutarha. Kesästä 2011 lähtien Joensuun pääkirjaston takapihalla on ollut puutarha. Puutarhassa on kasvatettu pääasiassa syötäviä kasveja. Kasvukauden mittaan puutarhan ympärillä on järjestetty monenlaisia tapahtumia, kuten istutuspäiviä, puutarhapiknikkejä, puutarha-aiheisia luentoja, sadonkorjujuhlia, sanataideleirejä ja satutunteja. Vierailijoina ja puhujina on käynyt niin puutarhureita, viljelijöitä kuin kirjailijoitakin. Kirjastopuutarhan tavoitteena on lisätä yhteisöllisyyden tunnetta, elävöittää ja vihertää kirjaston takapihaa ja ympäristöä, antaa mielekästä kesätekemistä lapsille ja ohjata kestävän kehityksen ja vihreämmän ajattelun pariin. Puutarhasta on saatu positiivista palautetta niin sen toimintaan osallistuneilta kuin ohikulkijoiltakin.